Haista vittu! Voi vittujen kevää! Voi vittujen kevää! Painu vittuu, saatana! Vittujen kevää! Haista paska! Päivä, no mitä sinulle? Ei saatana! Haista vittu! Sinä kyllä voit hakea muuta. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa. Voi hyvä tähän poikko. Vitun dorka! Sinulle perkele myyä mitään ennen kuin olet maksanut tuo. Jumalauta! Tänään tyhmän säkki tarvi olla. Painu helvetti. Ja tämsii sit ne äidetten kulta.
Ei, no, ei, jälkeen vielä. Paino, helvet. Urheilukentän ei päristellä. Noniin, joo. Voi vittujen kevää! Joo. No, ei jaksa kattoo sun naamaas. Haista paska.
Jumalauta! Pitun dorka! Jumalauta! Aino helvetti. Painu vittuun Satana! No mitä helvettiä?